Näin ilmoittaudut tenttiakvaariotenttiin. Ensimmäisenä mene Satakunnan ammattikorkeakoulun www-sivuille osoitteeseen www.samk.fi. Valitse etusivun oikeasta yläreunasta oman väen oikotiet ja sieltä Samk Exam tenttiakvaario. Avautuvalta sivulta löydät examin kirjautumislinkit, poikkeusaikataulut sekä opiskelijan ohjeistuksen examtenttiakvaarion käyttöön. Lue ohjeistus ennen ensimmäistä ilmoittautumista ja myös vielä kerran ennen tenttisuoritustasi. Tenttiin ilmoittaudutaan yläreunan sinisistä painikkeista kirjautumalla järjestelmään tai alareunan SAMK Exam-tekstistä. Kirjautumisikkunassa valitaan oma korkeakoulu eli Satakunnan ammattikorkeakoulu ja kirjautuminen tehdään omilla opiskelijatunnuksilla. Järjestelmään kirjauduttuasi pääset exam-järjestelmän etusivulle, josta löydät tentit vasemmasta reunasta. Tentit haulla löydät opettajasi tentin. Voit myös hakea kaikkia tenttejä kirjoittamalla yksinkertaisesti esimerkiksi A-kirjaimen hakukenttään. Valitse opettajasi ja opintojaksosi toteutuksen mukainen tentti. Kun löydät oikean tentin, paina tentin kohdalla olevaa vihreää ilmoittaudu-painiketta. Sen jälkeen pääset ilmoittautumisikkunaan, josta voit valita, missä tenttitilassa teet tenttisi. Tässä tarjolla on Rauman tenttiakvaario tai Porin tenttiakvaario. Voit valita tenttiakvaarion sen mukaan, mikä sinulle on helpompi käyttää. Kun olet valinnut tenttiakvaarion, lue vielä kerran tenttiakvaarion aukioloajat sekä ohjeet, miten tenttiakvaariossa käyttäytään. Sen jälkeen pääset varaamaan sinulle tenttiajan. Huomaathan, että tenttiaikoja kalenterista löytyy vain sille ajalle, kun tentti on auki ja vain akvaarion aukioloajoille. Esimerkiksi tässä tapauksessa tämä tentti aukeaa tiistaina 3.4. Tentille varattu aika on aina opettajan määrittelyn mukainen, eli et voi varata liian pitkää tai liian lyhyttä tenttiaikaa. Varaa tenttiajan klikkaamalla sinulle sopivaa ajankohtaa. Esimerkiksi tässä tapauksessa lauantai 7.4. kello 8. Tämän jälkeen vahvista varaus. Voit vielä lukea tästä varauksen tiedot kohdasta, että olet varmasti varaamassa tenttiaikaa oikeaan aikaan. Kun vahvistat varauksen, tenttivarauksesi ilmestyy ilmoittautumiset välilehdelle ja sieltä voit tarkistaa, että jälleen kerran ajankohta on oikein, tenttiakvaario on oikea, eli tässä tapauksessa Porin tenttiakvaario, ja voit myös nähdä, mille koneelle Porin tenttiakvaariossa sinun tulee mennä. Alapuolelta löytyvät tilaohjeet, jotka on hyvä kerrata vielä kerran ennen tenttiin menoa. Tämän saman tiedon saat myös sähköpostiisi heti ilmoittautumisen jälkeen ja toisen kerran vielä vuorokautta ennen varsinaista tenttiä. Mikäli haluat muuttaa tenttiajankohtaasi, voit tehdä sen aina kirjautumalla examijärjestelmään ja menemällä ilmoittautumiset sivulle ja kyseisen tentin ilmoittautumiseen, jonka varausta haluat muuttaa. Oikeasta reunasta löytyy 3 pistettä. Joiden kautta voit esimerkiksi vaihtaa tenttiaikaa, peruuttaa ilmoittautumisen tai poistaa kokonaan varauksen kyseiseen tenttiin. Muistathan kuitenkin, että mikäli vaihdat tenttiajankohtaasi lähellä tenttiaikaa, voi tilanne olla se, ettei akvaarioissa olekaan enää sinulle sopivia aikoja. Suunnittele tenttisi siis hyvissä ajoin ja mieti, mikä on sinulle paras ajankohta suorittaa tenttiä.